Tällainen on iso remontti. Ei ole helppo. Kaikki siitä. Noin. Nyt noissa niin nippu siitä tulee alempaan. Okei. Okei. Pistetäänkö tänne noi tulpat vai letkut? Otas nyt, onks tässä se hylsy, millä saa kiinni ton? Missäs? Pakseista on tossa koneessakin. Letkut paikoille ja sitten se olisi siinä. Juuri tämä. Okei. Tämän päivän remontti, niin tuossa on vieressä harvennus.
Niin tota, tästä menee ura ja sitten tuossa on kantopaikka ja tämä kone on siirtunut tuossa eilen tänne ja heti alkoi olla remontissa, mutta tota, ei se mitään. Tää on tällaista. Taas tätä päivää jatkuu tolleen. Niin todennäköisesti huomenna sitten jatkan tota, jatkan huomenna sitä työtä, niin tää päivä pitäisi olla silleen. Tai sitten loppuillaksi voi ajaa vähän puita. No katsotaan mitä tästä tulee. Ei muuta kuin morjesta kaikki.